Haastavälittäjän työ on hyvin haastava, mutta myös erittäin antoisa ammatti. Ja mä sanoisin, että ihan parasta on se, kun näkee hymyn asiakkaiden kasvulla, kun on vihdoinkin löytynyt se unelmien asunto. Halo? No hei! Asunto läheltä luontoa ja merta. Olette oikein ulkoilma-ihmisiä. Kyllä, ja kesät, talvet saa olla hyvä näkymä merelle. Hei, mulla on ihan täydellinen kohde teille. Täältä Vaasasta löytyy kaikille jotakin. Pieni hetki. No hei! Asunto konserttisalien läheisyydestä. Joo. Ja läheltä museoita. Ja tilaa saa olla runsaasti. Se järjestyy kyllä. No hei! Haluatte rakentaa itse? Mhm. Kyllä. Omakotitalo tonttia etsitte. Vaasasta löytyy asuntoja ihan kaikenikäisille. Justiin, tuut opiskelemaan tänne Vaasaan. Kyllä Vaasa on oikein hyvä opiskelijakaupunki. Mhm. Tykkäät pyöräillä? Joo. Tiedätkö mitä? Mulla on sulle just oikea asunto. Halo? No hei! Asunto merinäköalalla. Ja mahdollisimman korkealta. Mä luulen, että mulla on teille just sopi... Itse asiassa se onkin muuten jo varattu. Mä oon tosi pahoillani. Kyllä. Mutta mä palaan ihan pian asiaan. Ihan pian. Hei hei! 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 Tuupa Frida, nyt meillä on kiire. Vihdoin meillekin löytyi unelmakoti.